Voin nostaa sulle porkkana. Mä tuon sen sun porkkana. Tietenkin. Sanoppa, kun se loppu se vähän niin. Ei täältä päin, ei tuolta päin, niin kuin siinä on auto. Mutta se näyttää, että siitä se saisi kuva, kun hevonen on tuossa. Se on iso, se on täältä päin. Eli sinne on vaan siinä. Siis tuolta on vähän niin kuin sinne saakka päästään. Niin, sulla on auto täällä. Lähtikö se jo? Mä voin kohta mennä sinne, siinä mun pitää olla noin se puoli 4. Niin totta kai.